hyvää huomenta. Hyvää huomenta, mitä saisi olla? Ottaisin cappuccinon. Isomman vai pienen? Pienen kiitos. Haluatteko myös jotain syötävää? Kyllä, otan korvapuustin. Voilla vai hillolla? Hillolla, kiitos. Selvä, istutteko sisällä vai ulkona? Ulkona, kiitos. On niin kaunis päivä. Kyllä sää on todella hieno tänään. Istun tuohon pöytään heti. Hyvä, tuon kaiken teille. Kiitos paljon. Ole hyvä, tässä cappuccinonne. Se näyttää hyvältä. Ja tässä korvapuustinne. Kiitos, se näyttää herkulliselta. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Saanko kysyä, mistä olette kotoisin? Olen kotoisin Espanjasta. Mielenkiintoista, kuinka kauan olette jo täällä? Olen ollut täällä 2 kuukautta. Oletteko opiskelleet suomea jo kauan? Olen opiskellut suomea vuoden. Suomenne on todella hyvä. Kiitos, harjoittelen joka päivä. Sen huomaa. Tulen mielelläni kahviloihin harjoittelemaan suomea. Se on hyvä idea. Kuulee kieltä ja puhuu samaan aikaan. Juuri niin. Se on paras tapa. Pidän tästä kahvilasta paljon. Hienoa kuulla, tulkaa usein käymään ja Kyllä, tulen uudestaan. haluatteko vielä jotakin? Kyllä, vielä 1 kahvin, kiitos. Heti. Ja laskun, kiitos. Totta kai se tekee 4,50 €. Ole hyvä. Kiitos tässä vaihtorahanne. Pidä loppu. Se on ystävällistä, kiitos paljon. Hyvää päivän jatkoa. Samoin nähdään ensi kerralla. Nähdään pian. Anteeksi, meneekö tästä bussi keskustaan? Kyllä, bussi tulee pian. Kuinka kauan vielä? Varmaan 5 minuuttia vielä. Kiitos. Ole hyvä. Matkustatko usein bussilla? Kyllä, melkein joka päivä. Minäkin kuljen yleensä bussilla. Eikö sinulla ole autoa? Ei, en tarvitse autoa täällä kaupungissa. Se on totta. Bussi kulkee usein. Kyllä, yhteys on täällä hyvä. Minne matkustat tänään? Menen tänään keskustaan ostoksille. Minä myös. Se on kätevää. Asutko lähellä? Kyllä, asun ihan kulman takana. Minäkään en asu kaukana. Kuinka kauan olet jo asunut täällä? 3 vuotta. Entä sinä? Olen ollut täällä vasta 4 kuukautta. Sitten olet vielä uusi täällä. Kyllä, opettelen vielä kaupunkia. Mistä olet kotoisin? Olen Italiasta. Entä sinä? Olen Saksasta. Kasvoitko täällä? En, muutin tänne 3 vuotta sitten. Miksi tulit tänne? Työni takia. Mitä teet työksesi? Työskentelen insinöörinä. Se kuulostaa mielenkiintoiselta. Kyllä, pidän työstäni. Opiskelen vielä. Mitä opiskelet? Opiskelen lääketiedettä. Se on vaikeeta. Kyllä, mutta pidän siitä paljon. Puhutko hyvin suomea? Opiskelen vasta. Teen vielä paljon virheitä. Mutta suomesi kuulostaa hyvältä. Kiitos. Harjoittelen joka päivä. Miten opiskelet suomea? Kuuntelen podcasteja ja puhun paljon ihmisten kanssa. Se on paras tapa. Kyllä, puhumalla oppii eniten. Olet oikeassa. Pelään joskus tehdä virheitä. Se on normaalia. Virheet ovat tärkeitä. Tiedän, mutta se on silti vaikeata. Alussa on aina vaikeaa. Kyllä, se on totta. Siellä tulee bussi. Hyvä, se on ajoissa. Kyllä, täällä bussit ovat yleensä ajoissa. Se on hyvä. Nousetko etuovesta? Kyllä, ostan vielä lipun kuljettajalta. Minulla on kuukausikortti. Se on kätevää. Kyllä, se on halvempaa näin. Ehkä ostan myös sellaisen. Se kannattaa, jos matkustaa usein. Voimme istua yhdessä, jos haluat. Kyllä, mielellään. Sitten voimme jatkaa puhumista. Se olisi mukavaa. Näin opi myös suomea. Ajattelen juuri niin. Tulee. Noustaan kyytiin. Kyllä, mene sinä ensin. Kiitos. Ole hyvä.
Hyvää päivää. Hyvää päivää. Voinko auttaa? Kyllä, kiitos. Mistä löydän maidon? Maito on kylmähyllyssä, takana vasemmalla. Kiitos. Onko teillä laktoositonta maitoa? On, heti vieressä. Täydellistä. Etsittekö vielä jotain? Kyllä, missä on leipä? Leipä on tuolla takana leipomossa. Onko myös tuoretta leipää? On, paistamme joka aamu tuoreena. Kuulostaa hyvältä. Otan yhden täysjyväleivän. Haluatteko sen viipaleiksi? Kyllä, kiitos. Leikkaan sen teille. Paljon kiitoksia. Ole hyvä. Tarvitsetteko vielä jotain? Kyllä, etsin munia. Munat ovat tuolla edessä, oikealla. Entä voi? Voi on myös kylmähyllyssä, maidon vieressä. Kiitos. Onko teillä myös juustoa? On tuolla juustotiskillä. Mitä juustoa suosittelette? Oltermanni on tosi suosittu. Sitten otan sitä. Kuinka paljon haluatte? 200 grammaa, kiitos. Selvä. Kiitos. Ole hyvä. Onko teillä myös hedelmiä? On heti sisäänkäynnin luona. En huomannut sitä. Se on suoraan vasemmalla, kun tulette sisään. Ymmärrän. Haluatteko vielä jotain tietää? Kyllä, missä voin maksaa? Kassat ovat edessä. Onko myös itsepalvelukassa? On, tuolla oikealla. Voinko maksaa siellä kortilla? Kyllä, tietysti. Hyvä. Onko teillä kanta-asiakaskortti? Ei vielä. Haluatteko sellaisen? Ehkä myöhemmin. Ei hätää. Menen nyt kassalle. Hyvää päivää. Löysittekö kaiken? Kyllä, kiitos. Haluatteko pussin? Kyllä, kiitos. Yhden ison. Se maksaa 20 senttiä. Se sopii. Onko teillä kanta-asiakaskortti? Ei ole. Yhteensä 16,20 €. Maksan kortilla. Laittakaa kortti tähän. Näin. Kyllä, juuri niin. Valmis. Kiitos. Tässä kuitti. Kiitos paljon. Mukavaa päivää. Samoin. Näkemiin. Näkemiin. Anteeksi, onko tämä paikka vapaa? Kyllä, istu vain. Kiitos paljon. Ole hyvä. Tänään on tosi kaunista täällä. Kyllä, sää on täydellinen. Käytkö usein täällä? Kyllä, melkein joka päivä. Entä sinä? Olen tänään ensimmäistä kertaa täällä. Ihanko totta? Mitä pidät puistosta? Se on todella kaunis. Pidän vanhoista puista. Kyllä, puisto on hyvin tunnettu täällä. Uskon sen. Täällä on paljon ihmisiä. Viikonloppuisin on aina näin. Asutko lähellä? Kyllä, vain 10 minuuttia kävellen. Se on kätevää. Kyllä, tulen lukemaan tai vain rentoutumaan. Mitä luet mielelläsi? Luen mielelläni romaaneja, entä sinä? Luen myös mielelläni, useimmiten espanjaksi. Oletko kotoisin Espanjasta? Kyllä, Madridista. Entä sinä? Olen Tampereelta, mutta asun nyt täällä. Kuinka kauan jo? 2 vuotta. Entä sinä? Olen ollut täällä vasta 3 kuukautta. Sitten olet vielä ihan uusi täällä. Kyllä, tutustun kaupunkiin vielä. Pidätkö tästä kaupungista? Kyllä, paljon ja ihmiset ovat ystävällisiä. Niin minustakin. Ja kaupunki on kaunis. Kyllä, täällä on paljon nähtävää. Voisitko suositella jotain? Keskustassa on upea museo. Millainen museo? Taidemuseo, se on hyvin tunnettu. Rakastan taidetta. Sitten sinun täytyy mennä sinne. Kiitos vinkistä. Ole hyvä. Lauantaina on myös hieno tori. Missä se on? Suoraan kaupungintalon edessä. Kuulostaa hyvältä. Kyllä, siellä on tuoreita vihanneksia ja paljon muuta. Pidän toreista. Sitten varmasti pidät siitä. Mitä teet vielä tänään? Jään vielä hetken, sitten menen kotiin. Laitatko ruokaa siellä? Kyllä, kokkaan joka ilta. Mitä kokkaat mielelläsi? Teen mielelläni pastaa. Entä sinä? Minäkin kokkaan mielelläni usein espanjalaisia ruokia. Kuulostaa herkulliselta.
Kutsun joskus ystäviä syömään. Se on mukavaa. Pidän siitä paljon. Mitä sä teet täällä kaupungissa? Opiskelen täällä kielitiedettä. Kiinnostavaa, opiskeletko myös suomea? Kyllä, se on nyt pääaineeni. Suomen kielesi on todella hyvä. Kiitos, harjoittelen paljon. Miten opiskelet? Kuuntelen podcasteja, katson videoita ja puhun paljon. Juuri sitä teet nyt. Kyllä, se on totta. Pelkäätkö virheitä? Joskus kyllä, mutta yritän silti puhua. Se on oikea asenne. Virheet kuuluvat oppimiseen. Aivan. Näin oppii nopeimmin. Huomaan kehittyväni joka päivä. Se on hyvä merkki. Kyllä, se motivoi minua. Milloin palaat Espanjaan? Vasta vuoden kuluttua. Se on vielä pitkä aika. Kyllä, minulla on vielä paljon aikaa täällä. Sitten opit kaupungin hyvin. Toivon niin. Tule tänne puistoon uudestaan. Kyllä, tulen varmasti. Ehkä näemme taas. Se olisi mukavaa. Oli hienoa jutella kanssasi. Minustakin oli todella mukavaa. Onnea Suomen opiskeluun Kiitos. ja mukavaa aikaa puistossa. Samoin sinulle. Ehkä nähdään pian. Nähdään pian. Hei hei! Hei hei!